Hyvää päivää arvon katselijat ja kuuntelijat ja tervetuloa takaisin Silent Hill Homecomingin pariin. Pikaisen visiitin jälkeen Silent Hillissä Alex Shepard on palannut takaisin Shepard's Gleniin eli tuonne omaan kotikaupunkiinsa, jossa edelleenkään asiat eivät ole kauhean hyvin. Siellä nimittäin hän on lapsuuden ystävänsä Holloway'n kanssa eksynyt viemäreihin sen jälkeen, kun he pelastautuivat poliisiasemalta. Siellä Deputy Wheeler oli heitä avustamassa paossa. Hirveitä skismejä ja tämmöisiä siiami-monstereita heitä ovat kurmuuttaneet pitkin matkaa tässä, mutta nyt on pieni hengähdystauko tosiaan täällä viemäreissä sitten suotu. Mutta sehän nyt on nähty Silent Hill-peleissä, että viemärit ovat kaikkea muuta kuin turvallisia. Elle täällä täysin Alex Shepardin urhoollisuuden varassa pyörii. Ja katsotaan, mitä tuleman pitää. Silent Hillissä kohtasimme tuolla Grand Hotellissa niin hirveän Sepulcher-bossin, jossa pormestari Bartletti ilmeisestikin siellä, hän oli etsimässä poikaansa Joeyta, ja tämä jälkiä jättämättä on ilmeisesti kadonnut vähän, niin kuin toi Joshua myöskin sitten, tämä Alex Shepardin velipoika. Täällä on näköjään meille taas nostettava portti. Ja Elle on yleensä aina auttanut sitten meitä pääsemään toiselle puolelle. Tuolta nostaa hän. Paitsi tällä kertaa, kun ei homma luonnistu. Meidän täytyy nyt backtrackata ihan sinne alkuun, missä oltiin. Ja nyt kun Elle ei ole täällä enää suojeltavana, niin totta kai tänne tulee sitten monstereita, needlereitä ja muita hirmuja. Mutta onneksi, kuten niin monesti aikaisemminkin selviytymiskauhupeleissä, niin pystyy pelastaa itsensä ovilla ja tikapuilla. Ja vaikka noi needlerit kyllä on vähän tommosia, ne on aika tommosia ketteriä kavereita, niin kiipeilemään ja niin edespäin. Mutta toivotaan, että ne ei kumminkaan pysy Alexin perässä, kun hän on sen verran nopea jaloistaan. Eihän tietenkään kannata vihollisten kanssa jäädä tappelemaan, jos pystyt välttää sen. Koska jokaisessa taistelussa aina piilee helan menetyksen vaara, ja se jos mikä on hirveetä. Silent Hill Homecomingissahan on tässä ollaan jo pari osaa on pelattu, niin on huomattu, että tää on tää hand-to-hand combatti, niin se on niinku way to go, koska paukkuja on, ui kauhee, nyt on pakko kyllä taistella, koska on selvästi Ellen kimppuun yrittää mennä tämä needleri, mutta se sopivasti meille kääntää selän siinä vaiheessa, niin metsästysveitsi pistää pakettiin. Paljonhan se osumaa vaatii, mutta tosiaan kun tää on niin nopea tää veitsi, niin saa semmoisen stunlockin ihanasti tehtyä moniin vihollisiin, että syttä shotkun ammoja. Tosta taistelusta selvittiin ilman. Ooo! Aika kivasti taas selkäpuolelle päästään kurmuuttamaan. Sä et pääse mihinkään tästä. Mua hienosti. Elle! Mennäänkö tänne? Siellä on seuraava. Justiin jos ei olisi tästä tämmöstä escort-missionia, niin tästähän pystyis vaan juoksentelemaan ja ei tarvitsisi välittää mistään, mutta valitettavasti toi Elle on kyllä vähän tommonen vahdittava. Ja nyt ennustan, että täällä on lurkkereita täällä vedessä. Siellä.
Väistö! Minne se meni? Siellä. Helppoa. Missä toinen? Täällä ei voi olla vaan yhtä. Kello soi. Se. No ehkä täällä oli vaan yksi. Missä se Elle on? No niin, siellähän on. No, välillä tuntuu, että tää kello soi kyllä ihan niin kuin tavallaan silloinkin, kun täällä ei oo vihollisia. Täällä oli vihollisia! Needlerin hyväkäs. No, Elle saa olla. Ei, älä hyökkää! Ellen kimppuun! Eikä sille käynyt huonosti. Ajattelin jo, että henki meni meidän suojelukohteelta. Ei sentään. Okei. Point of no return, koska tässä on näin korkea pudotus. So far, so good. Siellä seuraava pyöritettävä portti. Alex, there's just no way to open the gate from this side. No. No. Ei sitten. Mennäänpä tänne päin. Löytyykö täältä mitään? Tuolla on umpikuja. Täälläkin on umpikuja. Se ei pääse tänne. No niin, nyt sitten tuliluikut käyttöön. Niitä on kaksi. Oho! Voiko ne toistensakin kimppuun hyökätä? Näköjään voi. Headshot! Tulkaa vaan. Ai jotta! Ei! Ajattelin olevani ovela, mutta ei mitään. Näähän on aivan... Selvisin tänne. Ei, se tuu! Nyt! Hyvää päivää. Yritän vaan combat knifea ottaa, niin tämä täällä nirhaa meitin ihan pois tiehensä. Onneksi kerkisin näitä muutaman kerran edes pyssyllä ampua, niin... Hui! Voi että, tosiaan luuli olevani ovela, mutta ei mitään. Nyt on pakko kyllä ottaa vähän health drinkkiä. Siamilainen! Juokse! Separd! Ai että! Ai! Hei! Run forest! Aleva! Juokse! Mennään äkkiä sinne samaan piiloon. Katsotaan tarkasti, että tämä ei nyt ainakaan pääse tänne. Sopivasti se käänti ainakin selän äsken. Ei, se pääsi tänne kuitenkin! Ei!
kivasti käänsi selän. Jös. Mä en siinä mennykkään kuin kaikki panokset. Nää on liian vaarallisia nämä siamilaiset. Haluu kohdata niitä silmästä silmää. Täällä on nyt ovi auki. Ja... radiopuhelin. I have to find her. Oi voi, onkohan hän voinut selvitä näin näistä verikekkereistä? Oi, että kyllä harmittaa. Toi näytti jo niin hyvältä, että ne ei edes yrittänyt tulla sinne auton taakse, niin ei mitään. Sieltähän tuli koko konkkaronkka kerralla. Onneksi toi on toi metsästysveitti, niin se, tai mikä taistelupuukko onkaan, niin onneksi se on niin nopea, että sillä pääsee kyllä iskemään, mutta stunlokeista puhutaan, niin itse jouduin stunlokkiin tuossa. No anyway, nyt kun meillä on kirves, niin tossa olisi niinku meidän kotitalo, sinne ei haluta. Mutta tuota... Wheeler, are you all right? Kun meidän pitäisi sitä tohtori Fitchiä mennä tapaamaan, kun nimenomaan toi deputy Wheeler meille sanoi, että tuota, niin kaikki nämä tuota kaupungin perustajien jälkeläiset niin tietää enemmän kuin mitä kertovat, ja että heidän tietonsa ovat tuota ratkaisu tässä näihin meihin ongelmiin. Ja sieltä löytyy Fitchin vastaanotto. Mutta sitä ennen voitaisiin käydä kääntymässä ihan tämmönen tiedonjyvä täällä tuota Shepherd's Glenin Town Hallissa, jos sinne asti päästään ilman, että koira haukkaa päähän. Se voi olla aika paljon pyydetty, mutta tuota niin... Saa sitä... Ei hyvää päivää. Niin, täällä kaupungin talolla käydään sen johdosta, että meillä on kirves, niin päästään näkemään semmonen, jonka nyt varmaan toki saattaa olla, että kotisalapoliisit olisi muutenkin jo tässä vaiheessa keksaisseet, eli tosiaan, kun kaupungin nimi on Shepherd's Glen, niin se, että täällä saattaa olla jonkinlainen yhteys Alex Separdin ja... Alex Separdin ja näiden kaupungin perustajien kanssa. Niin nyt kun mennään tästä ovesta sisälle, niin täällä on Isaac Shepherd, joka on iso isä Alexille. Ja kun noi kaikki muut kaupungin perustajajäsenet on täällä ripustettuna seinälle. Voi että, nyt saatiin tuota smogi. Smogi tänne. Ei yhdestä haulikon patruunasta kaatunut vielä smogi. Noniin, anna tulla vaan. Niin, tommonen tiedonjyvä, että se Alexin esi-isä niin oli yksi näistä perustajista. Ja siis ne kaupungin perustajat, niin nehän on ollut tosiaan toi Holloway, joka on sen korkeimman oikeuden tuomari Nora Hollowayn
esi-isä. Ja yksi niistä oli tämän tohtori Fitchin esi-isä, jota nyt etsimme. Hei. Ja Bartletti, pormestari Bartlettin esi-isä oli myöskin yksi niistä neljästä. Eli nämä jotenkin kietoutuu toisiinsa nämä perheet ja suvut. Mutta täällä se tohtori Martin Fitch käveleskelee ympäriinsä skalpelli kädessä. Sinne omalle vastaanotolleen mies pakenee. Ja mekin paetaan, koska koira yrittää meitä haukata päähän. Hyvää päivää. No. Niin pelottavaa. No, koiratkin sais kyllä aika nopeasti viileltyä hengiltä, jos tuota vaan ottais asiaksi, mutta ei. No niin, eli vastaanotolla ollaan ränsistyneessä semmoisessa. Mennään tänne, niin löytyy kuva Scarlett Fitchistä, joka on siis tämän tytär, tämän Martin Fitchin, ja hän ilmeisestikin tykkää nukeista tosi paljon, koska täällä niitä nukkeja pyörii. Täällä on ilmeisesti joku laatikko, joka on lukossa. Niin nyt kun me täältä avataan ovi, niin hoitsuja niin mahdottomasti. Niin otetaan yksi kerrallaan hoitsu tänne käsittelyyn. Yksi kerrallaan, kiitos. Noniin, seuraava. Onneksi tää ovi on sopivasti tässä niinku. Joo, oliko siellä vielä yksi? Yksi vielä taisi. Kuinka monta teitä oikein on? Joo, ei auta kyllä soitellen sotaan lähteä, kun on noin monta vastustajaa. Mutta pullonkaula pelastaa niin sanotusti. Oi jättä! Ei! Vielä viimeinen solvaus. Viimeinen solvaus. Muuten selvisin naarmuitta, mutta sitten viimeinen ei osannut käyttäytyä. Hei! Siellähän on seerumia. No niin. Nyt ei ole hätäpäivää, kun on kolme seerumia. Täys fill-uppi. Tohtori Fitch. Et tullut sitten vastaanotolle. Tämä on jo kolmas kerta, kun et oo tullut vastaanotolle. Ollaan saatu niin paljon edistystä tässä nytten muutaman kuukauden aikana. Terveisin tohtori Slater, psykiatrinen lääkäri Alkemilla hospitalista. Eli siellä oli yhteys Silent Hilliin. Kyllä vain. Ja todennäköisesti tämä avain sopii tänne lukkoihin. Mitä sieltä paljastuu? Se on creepy nukke, joka on aivan Fitch. Scarlett Fitchin näköinen. Ja tämäkös on omiaan laukaisemaan Alex Separdille Otherworld-kokemuksen. Eli jälleen kerran ruoste ja kettingit ottavat vallan.
ja siirrymme painajaiskuvastojen pariin. Ja tohtori Fitch tosiaan, ilmeisestikin hänellä on ollut mielenterveydellisiä ongelmia, kun hän on tuolla Alkemilla hospitalissa sitten ollut osastolla keskusteluissa useita kuukausia. Siitä löytyy Scarletin nukke ja nyssitten. Jaha, täällä on. Hei, Joshua! Josh, stop! Joshi katosi tyhjyyteen. Joo, täällä on nämä portaat, niin nämä erityisesti rupee Silent Hill 4:sta muistuttamaan. Siinähän montakin kertaa laskeuduttiin sinne pääpahiksen ytimeen. Walter Sullivanin sairaaseen mieleen. Tonne. Joo. Siellä olisi niinku emergency. Ja tämä on umpikuja. Vissiinkin tämän pitäisi jotain sairaalaa, kun tämän pitäisi sitten emuloida tämän. Vai mitä? Ei! Swarm! Ei! Pois siitä! Pistolipaukkuja meillä ollutkaan niitä enää yhtään, niin... Ihan hyvä! Ihan hyvä, että saadaan niitä. Ja tää tietysti pikkusen myös tuota Silent Hill-elokuvassa, niin siellä kanssa laskeuduttiin tämmöseen niinku... Varsin hornaisiin näkymiin. Okei, sieltä ei päässyt mihinkään, vaikka exitti luki. Tästä päästään droppailemaan. Mitähän siellä ylähällä oli, kun. Aina tällaisissa kahteen suuntaan voi lähteä, niin aina jää mietityttämään, että mitähän täällä toisessa suunnassa olisi ollut. Oi että, kyllä kannatti. Helldrink. No, vähän edestakaisin juoksentelua pitää aina olla. Siitä tietää, että on menossa oikeaan suuntaan, kun Joshi täällä pyörii mukanamme. Hyi! Oi, sitä ei niin vaan väistettykään. Väistettykään sitä tyyppiä. Mikäs täällä on? Child Strowing. Okei. Taas toi käsiaset tosta ja toivottavasti sä otat ne keuhkot esiin. Keuhkot esiin! Kiitos. Seuraava. Älä, mä en pysty perääntyä enää aivan hirveesti. Ei! No niin, nyt mä pääsen tosta ohitte. Ei, että tuntuu, että turhaan menetin helaa, kun en edes nirhannut tuota vastustajaa, mutta... Ei sillä väliä, kunhan henkikulta säilyy.
alas. Tääkin on loppujen lopuksi aika suoraviivainen. Et se on melkein, että jos tulee toi kahden suunnan tämmönen reitti, niin ne joko vie samaan paikkaan tai sitten niin siellä on jotakin hyväskää siellä toisessa päässä ja toinen vie sitten tavallaan eteenpäin tässä niinku eteenpäin elämässä. Täällä onneksi noita vihuja aivan hirveesti on pyörinyt. Tää on ehkä enemmän tämmönen justiin, nytten pelataan tällaisella kuvastolla enemmän kuin millään muulla. Ui, sieltä uusi ase! Drobor. Okei, elikkä se syrjäytti tuon sen rautaputken. Tää on todennäköisesti tehokkaampi ase kuin se rautaputki. Mikä tää on tää lihaläjä, mikä tässä ruumissäkissä oikein elämöi? Mistä me päästään nyt? Ai, pitääkö kiivetä takaisin? Siellä oli reitti toiseenkin suuntaan, kun backtrackataan tänne pitään sulan raudan yli biohazardialueelle. Kyllä se sopii, kun ollaan lääkärismiehen kanssa tekemisissä, niin se, että nyt ollaan jonkin sortin vähän niin kuin jossakin irvokkaassa sairaalassa, tai ainakin noi antaa osviittaa tosiaan noi tieviitat siihen. No, tästäkään ei nyt oo enää paluuta. Voidaan tiputtaudutaan. Ui, Josh! Tänne sieltä! Veitsen paikka. Se on takanani. Ei, miksi sen piti? No niin ärsyttäviä nämä verenimijät, kun et sä voit tehdä mitään silleen, että ne vaan imeskelee sulta helaa ja sit sun pitää vaan sitä yrittää painaa sitten oikeaan aikaan sitä. No vähän niinku Tomb Raider Revelationsissa ja Last Revelationsissa ja sitten tuossa ei, tuolta pääsi muuten tiputtautumaan. Tää on se sama paikka. Mutta toi saatiin pysäytettyä toi. Niin, että kun sieltä tulee se lepakko tai joku hyönteisparvi, niin se on niin raukkamaista, että kun sä et pysty tehdä niille mitään niille elukoille ja ne kuitenkin sua kurmuuttaa koko ajan. No niin, puzzle time. Elikäs. Ilmeisestikin täällä pyörii vitos ja kutos. Ja kutos roottorit, niin täällä aina kahta tällaista roottoria kohden niin on vipu, mutta
vaikuttaa siltä, että toi ykkösen ja kakkosen vipu on rikki. Ha, se ei toiminut. Katsotaan, toimiiko tämä. Sillä saatiin käännettyä niin, että nelonen pysähtyy ja kolmonen käynnistyy. Kyllä. Niin voisiko olla, että kun täältä käännämme nyt sitten tästä, niin kakkonen käynnistyy ja kolmonen pysähtyy. Eli tässä vähän niinku kuljetetaan näitä numeroita eteenpäin. Ja tuolla toi kutonen on vielä pyörimässä, niin pitää kuljettaa se sen lataus sitten tänne vaikka justiin tuohon kolmoseen niin, että päästään sitten tuolta välistä sitten etenemään. Että kun ykkösen ja kakkosen toi vipu on rikki, niin ei ole mahdollisuutta sitten siihen vaikuttaa, niin me joudutaan se nimenomaan tällä lailla tekemään, että nyt siirretään tämä lataus tuohon neloseen ja sitten sen kolmos-nelosvivun kautta niin siirretään se tonne kolmoseen. Tämmösiä niin kevyitä Silent Hill -pasleja, joihin on tottunut. No, pitäisi joskus oikein miettiä, että missäköhän Silent Hill -pelissä on kaikista visaisimmat paslet, kun ajattelee, että tuossa Silent Hill 2 ja 3 taitaa olla niin kuin erikseen se puzzle difficulty, sen voi laittaa hardille. Niin. Todennäköisesti niissä on sitten, ainakin silloin kun yritin saada sitä Silent Hill 2 HD-version, sitä Platinatrofia, niin toki aika paljon sitten myös seurasin tätä niin läpimeno-ohjetta, tai oikeastaan trofin keräysohjetta siinä, että miten kannattaa edetä. Mutta totta kai tuli välillä sitten noita mietittyä hän itsekin niitä pasleja, niin ne oli kyllä tosi kaukaa haettua välillä ne runot, minkä perusteella sitten piti, että vanha kunnon kauhu tehokeino lähestyvät sammuvat valot. Ei, että mitä arkkitehti. Ui! Siellä on itse Fitch. Otetaan täältä kättä pirempää ja mennään juttelemaan. Hän ilmeisesti täällä itse ittiänsä vahingoittaen. Hän yrittää pahaa verta päästämällä katua jotakin menneisyyden syntiään. Hän ei Aleksin apua kaipaa. Hän ilmeisesti laskeutuu tänne muistuttamaan ittiänsä. Eli pormestari Bartletti, kun tavattiin, niin hän puhui vain tuosta niin Joey-pojastansa, ja samoin tohtori Fitch puhuu vaan tyttärestään Scarletista. Ja nyt kun muistutamme häntä vielä konkreettisemmin tyttärestään antamalla tämän creepin Scarletti-nuken, niin sekös on omiaan vielä lisää tohtori Fitchin ahdistusta lisäämään. Varsinkin kun nukke alkaa hänelle toimittaa. Se lisää kärsimystä ja haavojen määrää eksponentiaalisesti. Karmeaa kuvastoa.
Ja onko nyt niin, että Martin Fitchin esirippu on laskeutunut? Scarlet Nukke nousee. Forgive me. Ja anteeksi antoa ei heru Isukille, vaan sieltä Kosliini Nukke lähestyy uhkaavasti. Ai että, mikä isku oli tarkoitus väistää. Ja näin väistetään. Ai että, siellä oli tuplaisku. Sinä senkin. Ai. Älä kuule huuda mitään, vaan ota iskut vastaan. Ai, sieltä tuli se tuplaisku. Nyt äkkiä heltrinkkiä. Ai! Väistä! Ei! Molemmat väistöt meni aivan kipariksi. Sieltä. Finish him! Tai pitäisikö sanoa her? Tuli kyllä otettua aivan liikaa osumaa. Mutta taistelu ei suinkaan ollut vielä siinä. Nimittäin nyt seuraa second phase, jossa Combat Knife on välineenä. Kullan arvoinen. Nimittäin täältä... Että... Sä et kuule mua... Sä et mua höykytä! Pitää vaan varoa, ettei tuu semmoista komboa, että tuota menee henki, koska ei tuota helaa oo mitenkään aivan mahdottomasti. Ja riittääkö? Kyllä se riittää. Silent Hill Homecomingin toinen bossi, Scarlet, päihitetty. Tossakin loppujen lopuksi noi väistöt on suhteellisen helppoja, kun vaan yhtään keskittyy, mutta itsellä oli niin kauhea kiire. Alex Shepard vajoaa verilammikkoon. Mutta onneksi ollaan sen verran nähty jo tätä peliä, että tiedetään, että se ei vielä Alex Shepardia hengiltä saa. Ollaan tiputtu varmaan 100 metriä syvään kuiluun ja tuota niin siitä selvitty ja nyt hukuttu verilammikkoon ja no jos se ei oo omiaan oksentamaan verta, niin ei sitten mikään. Ja aivan niin kuin mitään ei olisi tapahtunutkaan, niin täällä sitten toi sama avain, mikä siitä Scarlet-bossilta lensi suusta, niin, tai sieltä kehosta, niin on sitten ollut ilmeisesti tämän nuken sisällä.
Ja tämä symboli on nähty, kuin onkin nähty aikaisemmin, koska siis siinä ensimmäisessä videossa käytiin tuolla kaupungin talolla ja siellä oli tommonen samanlainen symboli siellä kokoushuoneessa. Kokoushuoneessa ja vaikka Aleksi tässä nyt väittääkin, että hän ei muista missä kohtaa se siellä kaupungin talossa on, niin kyllä se muistuu mieleen ja nyt tarkasti pitää väistellä niitä koiria. Täällä ne kumminkin vaanii taas. Vai onko ne lähtenyt lipettiin? Aivan loistavaa. Aivan rauhassa saadaan mennä tänne kaupungin talolle. Ja tuomari Nora Holloway, niin hän on ilmeisestikin täältä sitten jo liuennut pois. Häntä ei tuolla pysty tuolla toimistollaan tapaamaan. Me käytiin jo katsomassa sitä Isaac Shepardin muotokuvaa täällä. Ja nyt sitten seuraavaksi täältä näin avainta. Avainta vaan. Käyttöön. Founder's Key. Kaupungin talon salaisuudet sieltä paljastuvat. Ja olisiko sitten niin, että tässä tosiaan pitäisi se Isaac Shepardin kuva olla, että kun täällä on justiin tämä Cornelius Fitch, joka on Martinin esi-isä ja niin edespäin. Ah, first aid kit. Hei! Näyttää ovelta, mutta ei ilmeisesti ole ovi kuitenkaan. Hoitsuja! Nyt taas otetaan. Ei ole väärin first aid kittiä ottaa yhtä tässä kohtaa, kun ruvetaan valmistautumaan. Tää on sopiva pullonkaula justiin taas näitä hoitsuja vastaan. Tässä pitää aina olla valmiina ottamaan. Ai! Vastaan toi vastaisku veitsi. No niin. Elikkäs täällä on tosiaan tämmönen vitsit säikähäri. Ei oo reilua tolleen säikytellä. Niin, tämmönen salainen krypta tai joku tämmönen pyhäkkö ja täällä selviää sitten. Täällä on tämmöset kirjat auki ja täällä on nämä erilaiset virat, joita nämä on nämä tämän Shepherd's Glenin perustajat, niin he ovat sitten tässä muinaisessa kultissa harjoittaneet. Eli tosiaan tämä Executor of Law, niin sehän on selvästikin toi Judge Holloway, tai hänen esi-isänsä. Ja täällä on sitten tämä The Keeper, olisiko hän sitten toi pormestari Bartlettin esi-isä, The Keeper. Ja sitten täällä on lisää tekstiä. Master of Arms, niin se voisi olla sitten toi Isaac Shepherd. Ja Performer of Rights, niin olisiko se sitten tämä tohtori Filch? Tai Fitchhän se on, ei Filch. Niin. Voisi kuvitella. Ja kattokaa, mikä tuossa on, tuommoinen avaimenreikä, jota ei hoksaisi millään. Täältä meille aukeaa kuin itsestään seremoniatikari. Seremoniatikari.
joka itse asiassa tulee nyt meidän ton taisteluveitsen tilalle. Se syrjäyttää sen, kuten toi sorkkarauta konsanaan tuon rautaputken. Ja tämä seremoniatikarin nuppi saa Aleksin muistamaan isänsä teurastus- tai metsästyshuoneen. Nimittäin samanlainen ovenkahva on siinä. Eli näitä seremoniatikareita käytetään nimenomaan avaimina. Ja kun me sopivasti tässä nähtiin tämä tällainen, niin tää todella helposti voidaan missata tää ovi. Ja muistan itsekin varmaan justin ensimmäisellä pelikerralla tässä kohtaa rupesi harhailemaan ihan ikihyviksi. Ikihyviksi tässä... kun tässä sulla on mahdollisuus kuitenkin palata tonne Sepertsglennin kaduille. Sä huomaat siellä, että tämä on tämä Alex Shepardin kotitalo. Se on kettingeillä suljettu tai jollakin tommosella piikkilangalla suljettu etupuolelta. Sitten kun tietenkin sehän on intuitiivista, että kun näytetään sitä Shepardin taloa, että nimenomaan että sinne pelaaja lähtee siinä kohtaa pööpöilemään ja yrittää vaan löytää reittiä sitten ties minkä kautta sinne. Mutta oikea reitti on tämä, nimittäin täällä kaupungin talon katakombissa, vai mikä nyt ikinä onkaan, tuommoinen krypta, niin sieltä löytyy tämmöinen salainen käytävä tänne hautuumaalle. Täällä on nämä näiden perustajien mauseleumit, jotka ovat niin ikään seremonia veitsellä avattavia. Sinne ihan kuka tahansa voikkaa mennä. Ja kaikkihan muistaa, että tietenkin tuosta ensimmäisestä Silent Hill Homecoming -videosta sen, että täältä hautuuma... Miksi sä käännyt? Hautuumaalta niin oli reitti tuonne Ei kauhia. Pystyisikään nää väistää? Pystyy! Tuonne Shepardin residenssiin. Onko vielä? Ui, siellä on ilikiä smogi. Mitä ihmettä? Mistä sä tulit? Ei. Kiitos. Kammottavaa. Hei. Ollaanko me tutkittu näitä? Ollaan kai. Mistä kautta täältä pääsi pois? Eiku tää oli ihan tämmönen. Joo. Tämä oli ihan tämmönen. Täällä oli nyt. Joo, täältä pääsi lävitte. Kyllä. Niinhän se olikin. Ja oi, että sieltä saadaan. Aikaisemmin saavuttamaton. Tämähän saatiin tämä kirves sieltä Grand Hotellin reissulta Silent Hillin kaupungista, niin... Kromhammer pistooli. Joo, sitä ajattelin, että kirvestä kannattaa ehdottomasti pitää, mutta kyllä se vaan on niin, että tää on tää seremonia. Ja tai ylipäätänsä tää veitsi, niin se on Homecomingissa ylläri hyvä ase kyllä. Taas. Hyi! Veisi manuvers! Oi, noi koirat kyllä... Ne todella hyvällä prosentilla kyllä pääsee Aleksia natustelemaan, että... En tykkää. En tykkää yhtään.
No mutta, en tiedä, olisiko tuon saman verran helaa menettänyt, jos olisi jäänyt taistelemaankin. Mitä täällä tapahtuu? Peli ei pysy meikkiksen perässä. Mitä ihmettä? Tuolla on smogi. Peli ei lataa. Hei, nyt! Ei hyvää päivää, kyllä on puginen juttu. No niin, katsotaas. Ensi esitys on Chrome Hammer -pistoolilla. Onko enemmän tehoa vai onko tässä vaan enemmän tuota, ainakaan yhdestä iskusta talttunut. Smogi. Niin, nyt missasin. Miksi tämä ei hyvää päivää. Aivan varmasti painoin liipasintani. Ei mitään tapahtunut. Joo, kyllä sitä vaan hand-to-hand kombatti, niin tätä tykkään käyttää, mutta siinä on tietysti se, että tuota smogia vastaan se ei oikein toimi, kun se on tuommoinen pitkän matkan taistelija itsekin. Beware of dog. Sieltä päästään Alex Shepard, tai Shepardin residenssiin. Ja tuota niin. Mitäs sieltä paljastuu sieltä Isukin metsästyshuoneesta? Mennään katsastamaan. Vanha tuttu reitti täältä vesivahingon kokeneen kellarin kautta. Siellä kohtasimme ensimmäistä kertaa lurkkervihollisen. Joo, se on kyllä jännä juttu, että kuinka niin kuin se, että tässä vaiheessa kun aloittaisi pelin alusta, niin justiin toi kombattikin menisi huomattavasti sujuvammin, kun on oppinut taas pitkän ajan jälkeen. Mitäs täällä? Attic key sekä blue steel shotgun. Aivan mahtavaa. Nyt mennään katsomaan, mitä siellä... Onko siellä toys in the attic vai mitä siellä on siellä? Siellä on vissiin äiskä. Joo, äiskä on aina vaan tuolla keinuttelee keinutuolissa. Ei anneta se häiritä vaan. Ai niin joo. Avainhan sitä pitää käyttää, että päästään. Ui, että siellä oli ihan oma latausruutu. Oma latausruutu tähän. Tähän yläkertaan. Kukas ton on ottanut? Ihan saman näköinen Alex kuin mitä nykki. Kuka täällä salakuvailee? Tiedänkö, välitä vaan, astun vissiin vieläkin salaisempaa huoneeseen. Täällä on Josh ja iskä Adam Shepard. Hän on antamassa ilmeisestikin tuota nyt pikkuveljelle jonkin perhekalleuden, joka on suvussa kulkenut. Ja hän sanoo, että se on jopa miljoonia dollareita arvokkaampi. Siinä on historian siipien havinaa. Ja voiko oikeasti olla tuota vaikeampaa tehtävää pikkupojalle, että hänelle annetaan joku tommonen kalleus,
mutta sitä ei saa ikinä näyttää kenellekään, vaan kysymättä täytyy totella isukkia. Ja täältä löytyy nyt ilmeisestikin pasoli. Elikkä täällä pitää, katsotaanpas, tämä nyt aivan selvästi kuuluu tähän. Ja tämä tuonne. Näin. Tuo tuohon keskelle ja noin. Jälleen kerran ei tiedetty, että professori Leitoni oli edellinen peli. Olen epäonnistunut ja he tietävät sen. Ja nyt he syyttävät minua. Ja niin pitäisikin. Minä vannoin, että suojelisin tätä kaupunkia, mutta en pysty. Ja nyt kirous on tullut päällemme. Ja The Order on palannut ja kidnappaa ja surmaa kaikkia. Että yritetäänkö tässä meidän esi-isiemme lähdöstä rankaista vai noita vanhoja tapoja herätellä, en tiedä, mutta nyt he ovat vieneet kansamme meidän. Eli ilmeisestikin isukki on lähtenyt nyt sitten Silent Hilliin. Sieltä saatiin Silent Hillin kartta ja kaikkea. Hän on lähtenyt Silent Hilliin laittamaan hommat ruotuun. Eli ilmeisestikin sitten onko näin, että Silent Hillin pahamaineinen kultti on tullut Shepherd's Gleniin ilmeisestikin kostamaan ja kaikki on isukin syytä. Kaikki on isukki Adam Shepardin syytä, ainakin hänen omasta mielestään, ja hän yrittää nyt sitten, hän on lähtenyt Silent Hilliin, ilmeisestikin laittaa asiat oikeaan järjestykseen, en tiedä. Mutta tietääkö äiskä? Äiskä ainakin oman kertoman mukaan ei tiedä mitään. Ja hän sanoo myös, että you know nothing, Alex Shepard. Äiskältä on vaikea saada tietoja. Alex. I'm so sorry. Stop pretending you care about me. Start telling me what's going on. Mikä sieltä tulee? And I can help him if you tell me the truth. Ja samannäköiset maskihemmot kuin tuolla Silent Hill-elokuvassakin. He edustavat tätä Silent Hillin kulttia. Äiskä lähtee kantoon ja ilmeisesti Alexista ei juurikaan välitetä. Mutta tapahtumasarja käynnistää Otherworldin sireenit. Ja näin Shepardin talo kietoutuu tuon Otherworldin pauloihin silmiemme edessä. Ja ulos ei ole meneminen ennen kuin Silent Hillin kaupunki sen suo. Eli tästä lähteekin nyt sitten, jos ajatellaan, että toi oli yksi luolasto, toi tohtori Fitchin laskeutuminen tuonne hornankatkuisiin kuvastoihin, niin nyt tämä Shepardin kotitalo niin myöskin sitten on jonkin sortin dunkkuja. Ja se siitä sitten enemmän seuraavalla kerralla. Otetaan täältä Angry Mask ja sen jälkeen sitten pistetään tallennusta peliin. Kiitos kaikille
mukana olosta, olipahan taas hirveyksiä kerrakseen, ja eikä yhtään vähemmän hirveäksi mene seuraavalla kerralla. Kiitos kaikille mukana olosta jälleen kerran, ja se on moi.